Joo, tervepä terve ja tervetuloa mitä kuuluu ukolle osion pariin taas. Nyt vähän video pikkusen myöhästy, mutta pahoittelut siitä. Niin tosiaan, tässä on ollut nämä viimeinen viikko tästä kuukaudesta, niin kyllä on ollut niin kiirettä kyllä vähän, että en muista milloin olisi ollut tämmöistä, että varmaan se isoin syy on, että kun Warcraftin klassikki julkaistiin tuossa, niin sitähän on tullut pelattua parillakin hahmolla ja Livestreamit on ollut sitten päällä aina kun on pelannut, että ainut mikä vaan tässä on nyt huono. Voisitte kertoa, jos teillä on striimihommia itselle, että kun mulla on DNA-liittymä, niin kyllä on ollut semmoista rumpaamista tuo, että ei meinaa pysyä yhteys ylleillä, kun on peli päällä ja sitten vielä livestriimi, niin ei pelaa. Sama yhteys on ollut 2 vuotta ja nyt ei sitten mukaan yhtäkkiä pelaa. Että viimeiset 3 viikkoa on ollut kyllä aivan hirviä tuo livestriimiin pitäminen, että kun ei taho yhteys pysyä yllellä, niin sitä mukaan soitinkin tuossa viikolla vikapalvelu ja kyselin sieltä, niin sitä piti mukaan sitten nostaa, että se ei kuulemma mukaan riitä, se vanha. Ja ei se ollut sen kummempi se uusi sitten. Ehkä se pikkusen parani, mutta kyllä minä vähän jäi semmonen kusetuksen maku jäi siitä suuhun, että ei hyvä. Mutta katsotaan. Se oli nytkin milloinkas se anteeksi tuosta. Niin milloinkas se oli? Oliko se perjantai? Kun oli lähetys, niin se yhtäkkiä niinku näin, niin se heräsi kesken striimin, niin se rupesi pelaamaan. Mutta joo. Niin, ja ostinhan minä tässä alakokoustani uuden telekkarin ja ihan tuolta DNA-verkkokaupasta minä sen ostin, että osa maksulla. Ja nyt on raha-asiat on sen verran hyvällä mallilla, että ei tarvi moneen kuukautta hakea nyt toimeentulotukia, että nyt ollaan niin sanotusti omillaan. Nyt on sen verran järjesty hyvin nuo. Sitten kun ei ole hirveästi tuhuolannut, kun minähän en polta tupakkia, enkä rällä tuolla baarissa, enkä mitään, niin se on iso säästö tulee niistä. Ja niin ja tuossa soittivat viikolla vielä senkin, että ensi kuun alusta alkaa, tai niin kuin nyt, ensi viikolla alkaa sitten taas fysioterapiaa tällä minun tutulla ja turvallisella fysioterapeutilla, mikä on 5/5. Ja sittenhän mulla on ensi kuun lopussa on 2 viikon, tai niin kuin viimeisellä viikolla alkaa taas kuntoutusjakso, että minä olen sen jälkeen 2 viikkoa pois. Että 2 viikkoa on pois sitten taas, että en ole kotosalla, niin minä en silloin. Silloin en pidä tee videota, enkä pelaa, enkä mitään, mutta joo. Ja sitten tosiaan iso kiitos kaikille uusille tilaajille. Teitä on tullut sinne runsaasti. Kiitos siitä. Ja minä olin vähän yllättynyt, kun 300 tilaajaa tuli täyteen, niin niitä tuli niitä tilaajia kyllä sen jälkeen niin aika runsaasti. Useita kymmeniä tuli tuohon lisää. Kiitos siitä. Ja olikohan mulla muuta? Eipä tässä oikeastaan nyt sen kummempia oo, että vähän tämä video viivästyi, mutta ei anneta sen häiritä. niin, ei se mitään. Minä lopetan tämän videon tähän ja kiitos kaikille, jotka kahtoi ja muistakahan tilata se kanava ja silleesti. Mutta joo, katsellaanpa seuraavassa videossa taas.